V-ilto. Joulupäivä ilto. Joulu oli, meni, hyvä niin. No ikinä ollut mikään hirveä jouluihminen. Ei sille ihan hirveästi kiinnosta muuta kuin lasten kannalta. Se on se joulun taika siinä, kun näkee, kun lapset on ilossa. Melko vakavasti ateisti on, niin muuta merkitystä joululla ei mulle ole. Sitä mieltä, että silloin ei ole mikään sen kummempi henkilö syntynä. Jokainen usko mihin haluaa. Juhlii sen nokkaan, mihinkä usko. Tässä nyt on semmoinen vähän jännät mietteet, kun nyt on ollut semmoinen ihme buumi tässä kaveripiirissä, että on niinku hetkinen, no ei nyt hirveästi, mutta 3 kaveria niinku on tehnyt ne silleen, että ne lopettaa höyryttely. Jesse lopetti höyryttely. Ja Räsäsen Jonni lopetti höyryttely. Kai sillä joku vitu ekotikku on, millä se viimeiset höyryttempoo, jos hirveä tuska tullaa. Ja nyt sitten maaginen paatelakin lopettaa höyryttelyä. Myypi kaikki vehkensä poikki. Niin mennäköhän tämä oikeasti tämä systeemi nyt silleen, että aika monet lopettaa höyryttelyä. Johtuuko se näistä lakimuutoksista vai lopettaako ne niinku muuten? Kommentoikin tuonne alas, että niinku mitään olet itse miettinyt, että onko aikomus lopettu se höyryttely vai jatkaa höyryttelyä. Vaikka mennäkin vähän hankalammas kuin tähän mennessä lakihommien takia. Minä ainakaan aion lopetella sitä. Minä menen sen mukaan, miten sitä pystyy jatkamaan. Mutta en aio lopettaa, koska minä tiedän, että jos minä sen lopetan, niin melko varmasti minä menen takaisin tupakkaan. Sitä minä en halua, se ei ole terveellistä. Enkä halua haista sille paskalle ennen ikinä. Eikä sillä voi jahtella piliä. Tuuttaa tämä tauti, voisi ruveta häviämään helvettiin. Nyt on ruvennut maistamaan jo jonkun verran. Mutta vieläkin limmo on lähtenyt, niin perkeleesti yskittää välillä. Ja nokkokin joutuu vielä niistämään. Ja 4. päivä minä olen antibioottia. Tuntuu, että ei niillä ole mitään helovitun väliä. Että ihan normaali vauhti ja paranoo, niin kuin olisi parantunut ilman niitä. Vähän niin kuin tekisit mieli salillekin piästä. Kohta on hävinnyt höyryhiiltä kaikki lihakset, niin vittu millä se nostaa näitä painavia boksia. Ei millä. Saatana kaksin käsin pitää vittu. Voi jaksa, on vittu voimia.
Tänään vasta tajus ja avata pienemmän tyttären lahja. Saan sille tämmösen helvetin hieno. Vilma on 6-vuotias. Se oli tämmösen hieno lappusen tehnyt, mihin on ommeltu kaikkia tämmösiä jutskia. Se on tosi hieno. Tuli hyvä mieli sitten. Ja vanhemmalta tyttäreltä sain haue. Ollaan sen kanssa käyty paljon kalalla yhdessä. Vissiin isi on vähän huonompi kalamies, niin se sitten mulle osti haue. Se on nyt tällä sohvalla minun kanssa ollut. Mutta semmoista. En tiedä, vähän sen niinku harmittaa toko vähennyt no höyrykaveri. Pyssyhän etsi kavereina ei siinä mitään, mutta kun niiden kanssa sitä ei voi höyrystä puhua, ei mistä siihen liittyvästä, niin se on vähän omituista. Kuitenkin nämä tyypit on semmoisia, mihin on tutustunut niin tämän höyryttelyn kautta. Se on silleen vähän erikoinen tilanne. Tein anisnestettä lisse, litraan männystä nyt tässä ihan melko lyhyille aikko. Inhan verran anista. Nyt pikkusen lisäsi sitten pg-tä siihen vähän lisseen makuun. 90-10, aika paksua se on vieläkin. Mut kyllä siinä heti tuntuu niin tuoreelta ja tuntuu, että tullut makua vähän enemmän. Oikein hyvä maku, minä tykkään kyllä paljon. Ja lipo on kyllä suht ok. Varsinkin kun sinä sen tuli linnokas. On se vaan aika hyvä. Vaikka siinä on yksi asia, mistä minä en tykkää. Tuo, mikä vitun tsufkäppi tippi liekkä, niin tuo on ihan saatana iso. Se on vähän liian iso. Mutta ei siinä, minä tien sille, että minä peitän ylähuolella osaan tuosta ja sille vinosi. Tämän tempasen siitä, niin se on osa tuosta haleista peitossa. Se on silleen miellyttävämpi. Mutta vielä jatketaan makuasti metästystä. Ei ole vielä täydessä terässä. Tunnistaa hyvin maut, mutta ei niitä vivaa. Vivahteita odotellaan tässä ja sitten laitetaan puskemaan nesterevi kokeihin. Ja jotta muutakin video. Varmaan
Cloud Chasing videoita tullut sen jonkun verran. Te on innostunut taas puhaltelemaan isompi pliffi. Tehdään semmonen video, kun nyt on hirveä buumi ollut joka paikassa, on nämä PVM-lipot ja tämmöset, niin tehdään semmonen video, missä verrataan nyt, että minkälaisia pilviä tullut. Suurin piirtein samalla setupilla lipolla ja sitten tuommoisella rekuboksilla. Minusta siinä ei ole juurikaan eroa. Kun tuossa kuitenkin voi säätää sen tehoon, niin sen kun sijättää silleen siihen kohti, missä se on vielä miellyttävä se höyry. Että se ei ole silleen, että joutuu säikähtämään ja sitten vetämään silleen helvetin nopeasti. Ja palaa piäkrit, niin ei siinä juuri eroa, jos jollain reilulla vaikka röllille tempo, niin melkein se on röllille isommat pilvet. Mutta sillä ei se ole semmoista efektiä just. En tiedä, jotkut saattaa tykätä siitä, että tempassa on silleen tosi nopeasti kehtää, että höyryä. Saahan sitä paljon höyryä silleenkin. Minun mielestä se on mukavampi sille vähän pitemmät pöysyt ottaa sitten puhaltuspiliin. Se ei ensinnäkään ota ihan niin pahasti keuhko. Se, jos vaikka bypassillä vetelee tuota, vaikka sinä olisi joku 0,5 setupi, niin bypassillä vetäessä tuosta, niin joutuu melko nopeasti tempasemmaan. 12 volttia on se jännite, niin tullut kuumana ja helvetisti lyhyessä ajassa sitä höyryä, niin se kyllä ottaa vähän keuhkoa, se ei ole niin mielettävä. Minun mielestä. En tiedä sitten nämä subohmikonkarit, niin kuin Jouni Asla, Krokrok, Koljonen ja sitten Haavisto, subohma. Joni Subohma Haavisto. Nehän tempassoa satana koko maailman hertsekunnissa. Henkilökohtaisesti minä tykkään enemmän semmoista iisimmistä, pitemmistä pössyistä. Kärsi otto sille, kun on vielä kippenä, niin kärsi otto sille se höyry, että kunnolla niinku tempasoita ihan kunnon imulla ottaa se höyry, että silloin sitä tullut tietenkin enemmän sitä höyryä. Nyt joutuu sille rauhallisesti vähän niinku antaa vaan tulla se höyry, että ei hirveästi imuuta sitä. Muuten rupeaa ryvittämään niin perkeleesti. Ei ole vielä keuhkot pallautunut. Joutuu tuommoisia pieniä tyttömäisiä pliiviä puhaltamaan. Kyllä se siitä ehkä parannaa pikkuhiljaa. Malttaa syödä nuo antibiootit loppuun ja pysyä poissa sitä salilta, ettei rehki liian aikassa, niin ei tule mitään jälkitauti. Mennään jo auttamaan.
Se on positiivista. Mutta laittakaa tosiaan kommenttia tuonne, että mikä on teidän visio, teidän höyry tulevaisuudesta. Pysyttekö sumussa vai mitte meinota tehdä sen suhteen? Silti minä kehotan, että pysykää höyryissä kuitenkin. Se on aina parempi kuin se tupakka. Niin. Ei kannata lähteä sille linjalle ainakaan. Jos lopetatte höyryt, niin lopetatte vittu kokonaan se. Ei lähde ainakaan takaisin sinne röökin puolelle. Morjens.